Ala syö, niin nykäset sille ihan hito lujaa vaan ylöspäin, sit vaan vasten se tarttuu. No niin, susuria autetaan, 45, 89. No mä oon hias. 100. Ostin uuden tietokoneen, mä voin pelata Pro-pille. No niin, se on hyvä. Mikä jää mitään? Tuplaklikkauksen susuri lähtee juoksemaan. Okei. Okay. Tiedäs tiedosta. Et sä tiedä tota. Juokseeks toi mun nukkele? Hiiren rullasta näköjään saa zoomattua tot kuva. Oho. Sitten tuolla järven syvyyden tekee tuolta oikeasta alakulmasta. Oho, missäs mä oon? Tää on jännä paikka. Vittu, mun nukkeliko tossa kairaan? Mitä sä rupet kairaan yhtäkkiä? Kairaan. Innostu. Missähän mä? Yli innokas. Tässä mä joku syvänne tosta. Ja naur. Täällä kykitään jo. Ai jaa, mä sain kalan. Saitko? Meikäkin sai. Ohuhu. Ahaa, meni. Meikälää vasta vielä juoksee täällä jokin, on kuuse. Sinne niin, mistä tulee kalaa. Joo, se on niin perustator, että tulee heti kärkylle siihen vielä. Mä tuun oottaa, että mä pääsen siihen samalle reijälle mennä, niin siitä kehtaa kertaa uutta reikää viereen. Satori tuli taas siihen viereen. Ei vittu. Karkas kalaa toinen. Tässä saa vissiin 67 havainta tästä paikasta vittu. Yhteispanosta 100 ram. Voi vittu karkas. Kaki. Susuri se toukkakin kuluu sitten, että sitä tulee. Joo, joo, mä tiiän. Hei susuri, muista sitten tuo ajanpuitte, se pitää punnituspaikalle kirjoitusta. Vittu, että siis tää on aivan loistavaa, vittu. Tuijastakka ruutua, vittu. Kaljat vaan puutti. Mun muut on sun. On kahve. Pitäis olla jallupullo olla tässä pöydällä samalla kuin. Pilkki haalarit päällä vai näyttää. Voi vittu! Tarkas taas, satana hirveän möykky vittu. Jaa, kuka on sulla sulatejuustoa laittanut? Ei vittu oo todellista. Uha. Tuplenta kuha. Ota siika pois. Vittu. No niin. Yes. Pitäisköhän vaihtaa paikkaa vittu, että sitten tulko jotakin ahaveneestä. Joo, sano jos vaihdat, niin mä lähden mukaan. Miten paikkaa vaihdetaan? Nostetaan ylös. Seuraa Julle. Siellä on sellainen niinku kairan vieressä sellainen nuolet sen niinku. Klikkaat siitä ja sitten klikkaa taas mihin kohtaan haluat mennä. Taas karkas. Täältä ei tuu mitään, vaan vähän paikka. Ei vittu.
Kuka ei puhu mitään, vittu kaikki jännittää. Häh? Kuka ei uskalla puhu mitään. Mitä huijetään käykö tuosta striimistä, mitä mä oon saanut? Niin se on, mä veikkaan se sysiimusta taas vettä, jota hirveetä lohjas. Niin se on yleensä, se on, istuu vitu hiljaa ja sit se on vitusti kaikkea. Ei oo tullu vielä mitään. Niin. Niinpä no, tietysti. Just aina kun tulee sanoa, että ei tuu mitään, niin silloin sit tulee just. Vittu vee malon saata. Selkeä tuleva. Kala huutas. Kun ne ukkelet huutelee keskenään. Dile! Dile, tuu tälle päin! Suuri kaloja sanoi. Oon mä muutama. No ne. Seittemän tähän mennessä. Jos se ollut se aivan punainen, niin se oli kaikista syviä. Joo. Täällä huoleskelee taukka täällä, vittu. Ei saakeli. Vittu ees nykässyä, mä vedin ylös kattoo, et onks talleen saatana, niin jumalata siellä oli kala nyt. Oli niin pieni. Ah, irrotus. Ei vittu, mutta... Turve se toukat loppuuko. Kiitti vinkistä. Mitä? Surviasta? Niin. Heti saaramma kalaa tuli. Mitäs täältä susurin reestä ei tuu oikein mitään? Nyt tulee iso, nyt tulee iso kala. Uje on jo tulos sinne sukkaan. Ui mikä koko ne ahva. 455. 455 grammanen ahva.
Oho, meikällä oli... No mulla nyt tuli heti, kun mä löysin sen touka, niin meni varmaan 20 sekuntia, niin tuli vähän lyssä tarmona. Oi mä tuon surve, mulla vaan loppuu kot surve. Joku tuli mun viereen, Satorilla. Niin pientä kalaa tulee, että sen sijaan, että vapa menisi alaspäin, niin se menee ylöspäin. Niin. Tässä tulee välillä pientä ja välillä iso. Haave 8 grammaa. Terve. Viimeinen survielä lähtö. Ai saake. Vittu kun vei maun, saatana! Mäkä piti puhelimeen vastata, niin oli vittu vienu maun. Tukis. Ei mikään lahna. Yli kilonen lahna tuli. Tää? Joo joo. Missä? Missä vituus sä oot? Tiestään.
Mies tuolla muuten on hiljasta. Kaikki keskittyy. Kaikki keskittyy. Kaksi iskeä tullu nyt. Sitä armeli lähtenyt kaupasta hakea vittu kalaa, saatana kalat isketä. Lähti huijaamaan. Aina. Paikka. Kohta pois. Joku kävelee mun lähellä, kuului askel. On Citre Pro tässä, nyt kuulee hyvin. Laita. Joo. Asiaks on jäinen munkki sitten. Kyllä. Kokke juotava. Tänne vaan! Sukkakomaa kutsu kukkulu, tuu tänne vaan! Kohta paettava paikka. Onneks toi Citre Pro makuu. Tiima meni poikki. Nyt tuli iso kala. Uus pilkki laittaa. Tää sulla hauki. Onko siinä syvää, missä sä saattaa sanoa, että sulla ei ole? Ei oo hirveen syvä. Puoleen väliin suurin piirtein tuo palkki. Okei.
Oi, kilonen taimen! No niin. Kilonen taimen, vittu! Valehtelet. En. Vittu irtosi. Kellokin napalle pitäis vissi alkaa ottaa kaljaa. Ei oo yhtä. Täällä on tuhak. Varmaan lähempää. Semmoinen tupakkalia punnituksen. Mä luotan siihen, että mulla on tarpeeksi kala. Kaikki on niin keskitytä, on aivan hiljaa.
Paljon tuli yhteensä kaloja? Punnitukseen kelpaa vion 33. Aha! Pali. Käyttäis... Mulla on 29. Ja vitusti, mulla oli varmaan suuri osa on 8 grammasia ahveni. Kyllä lähti karkuun, näkee, että mä tuun. Ei ole kohta punnitukseen jätetty myöskin. Ei nyt vielä mikään hätä. Sun vittu aikaa. Nyt vasta alkaa tää kalastaminen. Koot iskee joku iso kiinni ja sä et kärkeä ottaa ylös. Koitetaan tulee tästä reiästä mitään. Meikä on punnituksessa jo varman päällä. Tuo ei se syö. Ui, vielä nappasin viimeisen kalan. Kiiski. On suuri muistettu punnituksen. Joo, mä yritän. Joo, ei oikein. Pari sataa rammasta, se oli siinä. 35 sekkaa aika. Ei mikään kiire. Ette kerki. Katori kerkeä ainakin. Tarmadi kerkeä ainakaan. Ai sysi musta neekeri hauki. Suuri luku tekee tiukka. Oi vitsi. Mihin mun pitää täällä? 9. Sonja vaan missä me ollaan. Nyt tulee kiire. Sitä Armadi kerkes. No minä en kerkeä. Usuri ei kerkeä. Kunnilleen. Ei ollu kaukana. Kato meikkiällä yli. Oi, oi, oi. Mulla on suurin kala. 99 kemmiä tuli muit kaloja, yks kilonen. Joo. Tää vittu. Tupakka taukoa vedetään